Moikka! Lähdetään katsomaan meidän Kettulammen laavuja, joihin on esteetön pääsy. Eli sulan maan aikaan pääsee tähän ihan viereen autolla, josta sitten pääsee helposti kävellen tai apuvälineitä käyttäen tonne laavulle. Tällä on myös esteetön vessa tossa heti tämän rampin alussa ja sitten ei kun matkaan. Täällä perillä on myös hyvät tällaiset tasaiset laudoitukset, missä on helppo liikkua. Näitä laavuja on tässä 2, eli mahtuu isompikin porukka. Myös tuonne laiturille asti menee tämä ramppi. Lähdetään katsoa vielä se. Tässä on sitten ainut paikka, missä voi pieni ongelma tulla, että tässä on tällainen aika jyrkkä alamäki, johon on tehty tällaiset pienet tuet helpottamaan liikkumista. Ja tämä itse laituri on tietenkin vähän kiikkerä voi olla. Mutta yllättävän tasainen tämä on. Tervetuloa tutustumaan.